No niin, Resident Evil Survivor 2, Code Veronica. Let's go. No, tää oli ainoa mitä mulla oli täällä yläkerrassa. Joten pakko mennä tällä. Ei kuitenkaan tarvitse kuvitella, että tää mullakaan mikään miellyttävä ratkaisu olisi. Koska se oli ensimmäinen, mikä alakerrasta tarttu käteen, kun mä aloin tätä testaamaan. Ei se mitään muuta syytä. Mitä siellä on tosiaan edes ääninäyttely? Niin huomaatko? Tää on se juttu. Tuossa oven kohdalla kuuluu tommonen särähtävä ääni. Ei mitenkään ihan järkyttävä, mutta semmonen niinku et sen kuulee ja huomaa. Kyllä. Tässä oli aikarajalla toimiva Nemesis. Paitsi, että yhdessä kentässähän se tuli muistaakseni heti alussa. Paha possi on paha. No damage bonus. Nice. Joo, se on ihan mielenkiintoinen just toi Nemesis, ja mikä vapautuu niin kun aikaraja umpeutuu. Se on ihan toimiva juttu tässä. Wow. Ei tulla halaamaan. Ei se ole halamaan. Okei. Okei. Okay. Siellä on siis vihollisiakin laatikoiden sisällä, ei pelkästään esineitä. Mä en kyllä yhtään kattonut kartasta, oliko tää oikea suunta edes. Kun jokaisessa kentässä on tosiaan ideana vaan se, että pitää löytää avain. Joo, tavallaan. Pitää vaan kiertää vähän. Ja sitten mennä tonne Biohazard merkittyy huoneeseen, voittaa bossi. Ei likkeri.
Likkeri. Ai, tässä on likkereitäkin. Okei. Okay. Okei. Okay. Sitä mä en muistanut. Mitä täällä tapahtuu? Steve, mitä sä teet? Miks sä poseeraat? Nyt ne aseet esille ja... ammu. Noin. Oh, Bandersnatch. Okei. Okay. Ajaa. Siitä avain tuolta. Ja hyvin on aikaa päästä Biohazard-huoneeseen. Oh, kato, oi, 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 oi. No se tuli yllärinä. Ei tuu no damage bonusta. Siis Survivor 1 on loppujen lopuksi ihan ok-peli. Tästä mä en pystyisi millään sanoa, että tää olisi ok. Millään muotoa. Pari hyvää juttua, mutta ei se niinku... Oho! Wow! Kakkosvaihe. No ei. No ei. Etkö? Eiks mä koskaan pelannut tätä sun aikana? Haa. Okei. Okay. Siis sä oot vaan kuullut tän hirveydestä. Kun mä oon kertonut. Okei. Okay. 5 min saa liikaa. Oi oi, nyt on pitkän näköinen kenttä. Ja 2 avainta. Onhan tässä kyllä 6 minuuttia aikaakin Nemesiksen vapautumiseen, että... ei tässä nyt... Aha! Bandersnatch! Here we go! Kuinhan pitkällä se pystyy hyökkäämään? No. Ei selvästikään riittävän pitkällä. Koira pois pelistä. Mitä? Toinen koira. Ja sitten Bandersnatchin. Okei, ei ole toista ovea täällä, joten tästä. Wow! No niin, all right. Joo. Mitä? Oksennus vai? Salakavalaa. No. Vähän reilu minuutti mennyt. All right. Käydäs hakee ensin tää ykköskerroksen avain ja se toinenhan taisikin olla kakkoskerroksessa. Hei, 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 hei! Wow! Wow! elikkä tosta ovesta? Jäätävää. Heti viholliset hyökkää kimppuun, kun
avaa ove. Noin. Noin. Noniin, parannus esine. Hyvä. Takana! Joo, magnumi, mutta ei sitä nyt ihan näihin perusvihuihin käytetä. Bossiin sitten, jos sinne asti pääsee. Aha. Jaha! Toinen! Bandersnatch vielä lisäksi. Ei. Noin. Sitten palataan takaisin ja mennään ne portaat ylös sieltä yhdestä huoneesta. Mä veikkaan, että se toinen avain on siellä. Jossain. Ja nyt näyttää siltä, että Nemesis tulee aktivoitumaan tässä kentässä. Jaa, nää on uusiutunut. Sepä hyvin epämukavaa. No, olisiko medipäkki uusiutunut? Ei tietenkään. Ei vitsi, onkohan nääkin zombit tässä ahtaassa tilassa uusiutunut? No, toivottavasti ei. Ei. Hyvä. Sit niin kun tänne suuntaan. Jaa, kato, Rain Davos. Katos vaan. Kolmasestakin källitty vihollisia. Hetkinen, mennäs tsekkaa, jos täällä olisi vaikka parannusesine, koska tää on niin kun niin sanotusti tarpeeton huone. Ei! Ei täällä varmaan ole muuta kuin vihollisia. It says 25 min. What? What? Se oli kirjaimellisesti tarpeeton. No, oli, mutta mulla on magnumi, joka toi jo. Nyt, oho. Ai, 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 ai. Nemesis tulee perään. 26 sekkaa. Oho! Ja Steam poseeraa. 15 sekkaa. Okay. Ja nää on uusiutunut, totta kai. No. Nemesis on päässyt vapaaksi. Ahaa, tuolta huoneesta vai? Evacuate ASAP! Veikkaan, että tässä pelissä ei paljon, paitsi että täällä ei ollut merkattuna biohazard-huonetta. Mutta ei sitä ollut merkattuna tuolla on huonoin, joo, kyllä. Mutta toisaalta, eiks tästä pitäisi jo niinku tavallaan huomata, että tämä koko peli on niinku
aika lailla semmoinen resarjan huonoin. Ai saasta. Oho, täällä on vielä. Ei täällä mitään muuta, ei. Oh, Nemesis is coming. Tapa ykkösellä. Miksei tää anna tehdä mitään? Se ei antanut kääntyä. What? Johtuiko siitä, kun Nemesis oli vieressä? Okei. Noin. En mä tiedä, ohjaamme tuli joku hetkellinen. Ei ymmärrä. Wow! Tää on nyt ehkä hitusensa ongelmallista, kun ei tiedä, mikä huone on se Biohazard-huone. Ei. Nyt mä pyörin ympyrää ja sehän ei ole järkevää tässä tilanteessa ollenkaan. Ja näen sen kun uusiutuu joka kerta. Tsekataas toi yksi huone, mikä ei niinku... Vai olisiko se just niinku nää punaiset nuolet, jotka johdattaa? Sekin on mahdollista. Droppaa. Voisi olla. Joo. Behind you. Joo. Oi, nyt mulla tulee PTSD. Vähän helpompaa kuin alkuperäisessä Code Veronicassa. No, Magnumi oli tietenkin vaan niin voimakas, ja mä olin kerännyt siihen 4+4 ammusta, niin... Näetkö arvosanaa? Ei. Oi ei. Private residence. Okei, eli se on toi tommonen pitkulainen huone sitten tuolla. Niin, tää on se, missä Nemesis lähtee heti alussa perään. No just. Noin. No, mulla oli täysillä helttiä, niin ei... Ei sillä tehnyt mitään tossa vaiheessa. Tai ainakin pitäis olla. Jaha. Okei.
Kiirettä pitää. Ei voi jäädä kyllä. Oi oi oi, tää on huono juttu, koska... Ah. Just tän takia. Eipä tossa oikein muutakaan voinut tehdä. Rehellisesti sanoen. Oikeestikko? Joo. Niin no teoriatasolla ehkä, mutta... Juku. Ei, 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 me pois. Me pois. Hyi. Assault rifle. Hei, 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 hei. Älä nyt viitti, ethän sä nyt voi... Pistoolillakin kuolee nopeemmin. Tässä menee kohta taas kontinua. En mä päässyt tätä läpi. Kuolee! Oikeastaan mennäs tosta. Vois kuolla, vois kuolla! Invincible enemy. Nimenomaan. Kuole! Oh. Aa. Ei mulla olisi ollut avainta vielä. Mitä täällä tapahtuu? Onko tää vaan joku ekstra näyttö? Mut muistaakseni Veskerillä oli kunnon mähinä tätä vastaan. Katsiinissa kylläkin, mut... Aikana. Aa? Onneksi mulla on se assault rifle, niin jos se olisi tehokkaampi. Noin. Huh. Nyt mennään. Okei, nyt meillä on 2 minuuttia niin kun aikaa hakea toi avain ennen Nemesiksen saapumista taas. Tää oli tämmönen, tää oli välibossi. Oikeesti, välibossi. Vaikka ei se ollutkaan... Ei sillä ollut health baria, mutta... okei, okay. Kummalla suunnalla? Varmaan molemmillakin itse asiassa, joo, todennäköisesti. Hei, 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 hei! Hei, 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 get out of here! Wow. Yikes. Kummassa huoneessa oli se avain? Oliko se tässä? Mä taas kattonut kartta, oo. Oh. Oho! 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 Ulos vaan. Jaiks. Ei hyvä. Täällä on vielä tää yks. Joo, okei, okay, okei, okay, okei, okay. Joo, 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 joo. Missäs mä otan Steve-oa? Mä en näe Stevie-boita missään. Jaa, boss. Se on sitten varmaan toi, just tää muodonmuutoks, juu, kyllä. Tää tekee muodonmuutokseen. Tyrant-versio tästä.
ihmispapu, human being. Hei, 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 mitä? Pois pyromansseri. Hei, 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 hei. Tuleeko näitä loputtomasti? Hei! Siikainen temppu tulee. Eli kannattais vaan keskittyä. Hetkinen, oliks toi? Ei, mä katsoin, että siellä oli joku parannus. Yes. Dark Souls 3 build. Onks sit niinku pyromancer only? Nyt oli hyvä. A. Airport. Okei. The self-destruct system has been activated. Se on aktivoitu. Tyrantti! Se oli kauhean lyhyen näköinen tää kenttä. Nyt mä oletan, että tossa kartassa oli kyllä jotain omituista. Jewel? Onks täs? Ei vitsi, onks täs jotain ongelmanratkaisu? Hei! Mulla on aika vähän healthia. Niinpä. Totta. Ei oikein. No joo. Mennään sillä. Nyt mulla on magnumia aika hyvin healthia. Olihan siellä vielä niitä kontinueitakin kai pari jäljellä vai? Onko se nyt sillä, että joo. Se oli nopea kenttä. Tässä oli niinku loppunut jo pelin tekijöiltäkin, että hei, nyt loppuu tää homma. Että tää on niin huono. Ei me voida tehdä tätä enää enempää. Oh, jaa, okei. Okei. Hei! Hienosti luistelet. Okei. Just toi reaktio. Sweet home Alabama. No ei. Se oli oikeesti siinä. Se oli siinä. Itse mikä painajainen ja ei yhdelläkään oikealla tavalla. Se oli siinä. 60 euron peli.
Mutta onneksi sä voit muistaa sen, että mä ostin tämän uutena silloin, kun tää heti julkaisussa. Nimenomaan 60 euroa, kyllä. Aika jees. Mä en tiedä, olisikohan se niinku eniten hukkaan heitetty 60 euroa mun koko elämäni aikana. Semmonen. Sen pituinen se. S-arvosana. Mainostelevisio. Lasereita tästä pelistä ei pitäisi kyllä. Game over. No, toi tavallaan. Ei tässä pelissä kyllä mun mielestä mitään lasereita. Kato tuota Nemesistä. Siis Nemesistä ei ole kohdeltu oikein. Sitä mä en tiedä, oliko tässä joku semmonen. Partner level increased. Select in the option menu. Tarkoittaako se, että Steveistä tulee voimakkaampi? Tehokkaampi? Whatever. Joo, vaikka niin. Wow, se oli siinä. Se oli siinä. Ja siinä oli varmaan myös tämän illan striimit, että katsellaan sitten seuraavalla kerralla, mutta tää oli nyt toisaalta ihan hyvä, ihan hyvihän tää emulaattori pyöritti PS2-levyä tai PS2-peliä ihan levyltä, että hyvästä striimistä. Kiitos hyvästä striimistä. Kiitos itsellesi. tämähän avasi paljon uusia mahdollisuuksia, mitä voi sitten striimata jatkossa. Jes, katsellaan. Se on moro.